Nyt ollaan Harjunpääjoella ja tää on ainoa tällainen merkittävä sivujoki Kokemäenjoen alaosalla, eli ollaan siis Harjavallan voimalaitoksen alapuolisella alueella. Ja tähän Harjunpääjokeen pääsee nousemaan lohi ja taimen vapaasti merestä ja aika hyvin on lisääntynytkin tässä viime vuosina. Meillä on nyt toista vuotta nyt täällä tollainen smolttiruuvi pyydys, jossa jos yritetään nyt saada kiinni täältä lähteviä vaelluspoikasia ja päästä vähän jyvälle, että miten paljon niitä keväällä vaeltaa lohen ja taimenen poikasia. Taimenen keskikoko Kokemäenjoessa on noin 3,5 kiloa, eli aika hyvän kokoista kalaa. Lohen keskipaino noin 5-7 kiloa. Ja luontaista lisääntymistä tapahtuu tuossa Kokemäenjoen pääuomassa jonkin verran lohen osalta. Siellä se vuorokautinen veden säännöstely on se suurin haittatekijä sillä luontaisen lisääntymisen onnistumiselle ja tietenkin vähän kutualueiden vajaa tila tällä hetkellä. Mutta tässä sitten taas Harjunpääjoessa, niin etenkin taimenelle, niin tää on se niinku hyvän luontaisen lisääntymisen niinku kohde. Tässä niinku näkyy, niin me ollaan pyritty saamaan tää ruuvi niinku mahdollisimman hyvää virtapaikkaa, eli se keräisi mahdollisimman hyvin ton veden tän sisään ja vesi tulee ruuviin sisään ja tässä on tällaiset siivekkeet, jotka ohjaa tota vettä ja sitten se kapenee tonne sisäänpäin ja veden voimasta siis pyörii ja sitten tuolla perässä kalat kerääntyy tuohon laatikkoon ja Tapsasia nyt putsaa sitä ja siellä kerää myös aika paljon roskaa niin kuin näkyy. Et ensiksi pitää seuloa kaikki kepit ja muut männynkävyt pois ennen kuin päästään poimimaan kaloja tuolta pohjalta. Tän pystyy myös nostaa ylös. Meillä on tossa vinssi, millä sit saadaan vinssattua tää ruuvi ylös, jos on vaikka jäänyt joku isompi puu tonne jumiin, niin saadaan se pysäytettyä. Mut silleen niinku vaarallinen vekotin, et ei kannata jättää niinku sormia väliin, muuten lähtee pyöriin mankeliin mukana. Eli nyt nämä kalat, mitä me täältä nyt etsitään, niin ne on siis näitä vaelluspoikasia, eli smoltteja, sekä lohen että taimene. Ja taimenhan kutee syksyllä täällä joessa ja niin kuin lohikin, ja sitten se elää noin varmaan yleisesti voisi sanoa, että 2 vuotta täällä on se tyypillinen aika ja silloin se vaeltaa takaisin mereen. Ja ne kalat on pääsääntöisesti sellaisia 13 sentistä 20 senttiä, ehkä sitten ne isoimmat, niin ne on ne vaelluspoikaset sitten. Me pyritään nyt saamaan tähän kevääseen niinku selvyyttä, että kun tää on niinku se yleisesti tiedossa oleva niinku runsain vaellusaika, merenvaellusaika, niin me päästäisiin jyvälle, että paljonko tää joki tuottaa niitä vaelluspoikasia. Tää projektihan on Länsi-Suomen kalatalouskeskuksen Satakunnan jokitalkkari hankkeen osaa ja me ollaan tehty siinä niinku kunnostustöiden lisäksi niin tehty emokalojen siirtoja tänne jokeen sieltä Harjavallan voimalaitokselta. Ollaan ihan niinku vapakalastajat on siellä pyytänyt niitä kaloja sumppuihin ja niitä ollaan siirretty tänne syksysi tänne Harjunpääjokeen kutemaan ja aika hyvin tuloksia on niinku saatu niistä, että ne kalat pysyy täällä. Ihan merkinnöissäkin ollaan se huomattu. Täällä on tehty noin 10 vuotta sitten sellainen telemetria-merkintä ELY-keskuksen toimesta, että seurattiin, että säilyykö ne täällä joessa ne kalat. Ja sama ollaan huomattu myös tuossa ihan kutuseurannassa syksyllä, että kun me laitettiin sellaisia nuolimerkkejä niihin siirrettyihin kaloihin, niin niitä on pystynyt sitten ihan siellä kudussa seuraamaan. Se kalan tunnistanut sieltä, kun se kutee, että silloin se merkki selässä, niin siitä me tiedetään, että se on se meidän sinne koskeen viemä kala. Että hyvin ne on niinku pysynyt ja alkanut kutemaan täällä. Nyt aletaan haavimaan kaloja. Katsotaan mitä täältä löytyy. Ensimmäinen haavi. Täällä oli 2 särkeä. Nyt on särje kutuaika tässä keväällä, niin nää vapautetaan samoin teihin. Lisää särkiä ja sitten nahkiaine.
Nahkiaisen kutuaikakin on nyt tässä toukokuun aikaa. Et näähän on noussut tänne nämä nahkiaiset syksyllä ja ne viettää koko talven joessa. Ja näitä tulee tässä ruuvissa saaliiksi aika paljonkin itse asiassa. Sivusaaliina ne hakee täällä nyt kutupaikkoja. No niin, nyt meillä olisi sitten se mitä etsittiin. Toinen ei. Toinen on hauki, mutta toinen on... Onko sulla Tapsa vesisaavi siinä? Siellä oli taiminen poikainen, laitetaan se nyt tonne veteen saman tien. Ja sitten on aika pulleen hauki. No niin, seuraava haavi. Siellä oli taas nahkiainen. Suurimmat kalat mitä meillä tässä on ollut, niin on ollut haukia. Et ne on ollut jotain muutaman kilon painoisia, ei mitään valtavia. No viime vuonna oli sitten oli meritaimen, merestä noussut kala oli eksynyt tänne. Et oli sellainen 60, olisikohan ollut 65 senttiä, jos muista oikein. Et sellaisia sattumia tähän myös tulee. Tännehän nousee nyt keväällä niin toi taimen tähän niin Kokemäenjoen vesistöön muutenkin tähän alaosalle ja niitä tulee myös tähän Harjunpääjokeen. Isojoella on tehty sellaisia selvityksiä, missä on todettu, että myös ne kevätnousu on silloin nousee myös kutukaloja taimenista. Että ne saattaa jäädä tänne jo odottamaan syksyn kutua ihan kevätnousukkaat. Osa nousee syömään. Nythän on keväällä toi norssi nousee, eli kuoren nousee merestä tänne, niin osa taimenista nousee tietenkin tankkaamaan niitä, mutta sitten siitä porukasta osa jää jokeen, niin Kokemäenjokeen kuin tähän Harjunpääjokeenkin odottamaan syksyn kutua, eikä palaa enää tässä keväällä mereen. Nukutetaan nämä kalat mittausta varten niin neilikkaöljy ja tällaisen alkoholiseoksella, ihan niin kuin luonnon tuotteella. Ja tässä kala rauhoittuu aika nopeasti ja myös virkoo aika nopeasti, että menee ihan muutamia minuutteja, kun se siirretään sieltä nukutusliuoksesta raikkaaseen veteen, niin sit se virkoo ja sitten me vasta päästetään se sit vapaaksi, kun se on kunnolla herännyt siellä heräämöastiassa niin sanotusti. Ja nukutus tehdään niinku sen takia näille kaloille, että ei ne stressaa siinä, kun niitä mitataan. Ja niitä on tosi hankala tuommoista virkeätä taimenen tai lohenpoikasta mitata mittalaudalla. Joo, eli nyt tuossa vadissa on nukutusaine ja meidän kala on täällä ämpärissä ja mä yritän saada se sieltä. Ja nyt se laitetaan kala tohon vähäksi aikaa rauhoittumaan ja se menee pikkuhetki, niin se rauhoittuu ja sen jälkeen se on helppo mitata ja varmistaa mikä laji on kysymyksessä. Tässä nyt laji on taimen ja tässä näkyy nyt hyvin tää kirkastuminen tää kaloilla eli niin sanottu smolttiutuminen. Et on tollaset poikasvaiheen niin laikut häipyy ja pilkutus muuttuu ja toi kylki on ihan tommonen hopeahohtoiseksi alkaa muuttua. Tää on niinku kyllä varsin selvä vaelluspoikainen. Pituus on 186 mm. Upea kala. Nyt saatiin tarvittavat tiedot ja nyt laitetaan se takas tän veteen ja siellä se saa nyt hetki aikaa vetää henkeä ja kohta vapautetaan takas jokeen. Eli tämähän on ihan ehta luonnon kala ja rasvaevä on siellä ihan tallella ja kaikki rintaevät, selkäevät, kaikki ehjää. Tää on niin priima taimen kuin taimenen poikainen voi olla. Tultiin rantaan ja vapautetaan toi meidän taimen tuohon vähän alapuolelle tuon ruuvin, ettei se sama kala nyt mene uudelleen heti tuohon ruuviin, niin ei laita täältä yläpuolelta eikä viedään pikkasen matkaa tuohon alas, niin päästetään jatkaa matkaa. Tästä ei nyt tarkkaa iänmääritystä tietenkään nyt tehty, mutta aika varma veikkaus olisi, että iältään on 2-vuotias ja noin niin kuin kokospuolesta ja se lähtee nyt jatkaa kohti Selkämerta ja 2 vuotta niin ollaan jo 3 kilon paremmalla puolella. Kokemäenjokihan tunnetaan niinku suurista taimenista, että yli 5 kiloisia kaloja tulee joka vuosi, saadaan saaliiksi. Ja yli 6 kiloisia useita, yli 7 kilosiakin saadaan ja joinain vuosin saadaan jopa
yli 9 kilosia kaloja. Tässä on ilmeisen hyvät Selkämerellä toi ravinto-olosuhteet ainakin taimenelle. Silakkaa ja tuulenkalaa riittää niillä ravinnoksi. Ja tietenkin iso vesistö vielä sit houkuttelee noita taimenia palamaan hyvin takaisin. Isojoen taimen tai Isojoen kantaa oleva taimen, niin se kasvaa ilmeisen hyvin Isojoessa, missä on niinku tämä, mistä tämä kanta on peräisin, missä on nyt Suomen niinku elinvoimaisimmat luonnon taimenkannat varmasti niinku tässä Selkämereen laskevissa joissa ja ihan koko Suomen mittakaavakin ajatellen, niin Isojoki on merkittävä taimenjoki, niin sielläkin myös ne luonnonkalat niin on tosi isoja kaloja joukossa, että siellä ihan sellaisia lähemmäs metrin taimenia on laskureista mennyt, että varmasti sillä niinku hyvän ravinnon lisäksi tässä niin tuolla kannalla on varmaan se merkitys, että se kasvaa niin suureksi tässä. Tai Kokemäenjoen taimenet on niin suuria.